Istun työpöytäni ääressä. Mozartin pianokonsertto helkkyy kauniisti työhuoneessani. Kurotan sormillani uuden palan tuoretta savusiiniä. Nautin elämästä, hetken kauneudesta. Unohdan toviksi työni ulkomaailman raatelevan todellisuuden. Ulkona paksuuntuu harmaa marraskuu, räntä maahan laskeutuu. Helminauhani hajoaa, harmonia särkyy. Ametistit, aventuurit, jaspikset, lapislatsulit, savihelmet ja turkoosit putoilevat kolisten lattialle. Vierivät vuosina erilleen. Kokoan helminauhani. Pujotan elämäni tapahtumat ketjuksi siimaan. Mitään ei ole kadonnut. Järjestys muuttuu.